No niin, hyvää iltaa. Mä en Winterkari jatkuu, ennen kuin näette pelistä näyttää hyvälle. Mies onko veistos, mutta nyt täällä lakittaa peli vähän. Nyt se palautuu, okei, mikä lie. Laivaperu tuli koneelta, mutta joo. Edelleen tilanne se, että... Vai onko katsottaa? Onko saatu tuo paskarehka? Me pitää nyt sekata tuo oveen koputtamalla selviä. Mutta jos nyt ei tässä niinku... Paskarekkalla kuuluu, niin ei meillä niinku ottaa se tekemistä muuta kuin joko puukeikka, auton kasaus tai sitten lähetän tuli jonnekin tuonne Teemon kaupalle pelaamaan pelikoneetta tai sitten tuonne kasinolle yölle. Niinku tässä ei ole monta vaihtoehtoa. Joo, pitäisikö mennä muuten poliisin puheille, kun rakas Eno on kadonnut ja samalla se auto on kadonnut. Onkohan se niinku... No tuota hämärätähän pakkoon liittyy. Onko mies viety pakun kanssa niin onkin mehtää tapettu vai? Onko omaehtoisesti lähtenyt karkkuun sitten niin lähtenyt vaihtanut maisemaa vai mitä se on tapahtunut? Mutta se tietää, että hiasi on ryöstetty ja viime jaksossa se... Laitettiin siihen otsikko, että hiasi on ryöstetty ja... Onhan se oikeasti ryöstetty. Mutta niin, jos otetaan paljon kelloa. Tähän sortua tuohon uhkapelaukseen tänään, jos ei tuo... No kello aika vähän kyllä, puoli yksi vasta. Mä otan sen pienet tämmöset kauneus kautta päiväunet ekana. Ja toi kun vajaa 600, niin kasinulle ei riitä yhtään mihinkään, jos totta puhuttaa. Sehän on niinku ku 4 panosta. Niinku 4 korttia, se on sitten siinä. Äijä nukkuu tunnin unet, okei. Okay. Joo, pitäisikö me sittenkin viedä tuo puu? Tähän vähän puita, ainakin aloittaa sitä. Meillä nyt tuonne vajaalle päin. Otetaan tuo peräkorilla ja pakitetaan se siihen puitten luokse. Vaikka ne tulee tänne hakkaamaan kyllä niinku todellakaan kaikkia puita, mutta voimme olla vaikka aloittaa se homma sitä. Ai tämäkin lasi on jäässä, voi saakeli. No en osta sieltä ei pahasti, jotta se näkee läpi aurinkota. Ai jäikö kirkasta aurinko? No tässäkin on kyllä kohta tankki tyhjä, voi saamari. No onneksi tänne kylälle päästään tästä muuten nopeasti tällä. Jos nyt järvi on jäässä, sit jos tarvii tää ajuttaa sinne. Mutta noin se ajetaan tuohon, sitten pitäis nyt pakittaa tuonne reikkään se. Täällä on kiva aurinkoinen päivä oikeesti täällä. Kivaa pelata, kun on niinku aurinkoa. Noin meni oikein, mistä pitäis pakittaa nyt vähän enemmän. Otti kyllä kiinni, pitää oikeasta vähän. Noi, eiköhän se tällä alas siinä. Äkkiä raktorin paska kiinni. Lahtokaa nyt tää keli. Keli onko morsian täällä? Huhhuh. Joo, sitten. Tässä on tämä urakka, niin... Ja se osui nyt panui pahasti tuohon, okei. Okay. No. Aloitetaan. Nyt laitetaan muutamaa puu tuonne ees. Miks tämä on näin vaikeeta taas tämä? No nyt se, okei. Okay. Oli tuo eka puu tuommoinen joku raakille palaa. Joo, nyt taitaa toimii. Lähetään pitää kata siihen niinku... Vähintään vartti. No, ei vartti karita, kun lastaa te puut siihen. Sitten tämä on puolen tunnin tehtävä tämä, parikymmentä minuuttia. Etenkin tarvitaan sieltä polttopuita sinne sisälle viin. Se mökki on ihan jäässä muuten. Nyt ei tule muuten coldnessi, niin kuin näette. Ei yhtään ole noussut. Onko nyt sitten niin lämmin päivä täällä vai? Voi saatanaa. Tuo paha, kun ne jää tuohon niin kuin päälle. No katsotaanpa nytte. Aloitetaan hommat nytte.
Tämä on 3200 markkaa, se on kiva summa, mutta tämä on kyllä sen niinku heinäpäällikön jälkeen paskin tehtävä tämä. Kaikki niinku työt täällä kylällä on ihan paskaa. Paitsi tuo viinan myyminen ihan hauska, se saa vaan tehtyä se. Viimeksi meni ihan, eikö tiedä, että meni sekin persilleen. Onneksi huomenna saa haettua kaupalta sitten pelissä tuota torstaa on niin tuota mehupulloja tai sitten uusia. Saapa sitä kerralla vietyä killiua sitten semmonen niinku täyssaatsi sinne kerrankin. Jos vaikka sä vois niinku tämän puuhinnan ite niinku tavallaan sillä paikan päällä niinku kaipa semmosen kamppailun siitä tästä hinnasta. Toinen yrittää tinkiä, sitten mä yritän niinku pitää hinnan korkealla. Jos valit oikeat sanat, niin saa hyvät niinku rahat, jos huonosti menee, sitten vähän huonommin. Hetkinen. Ai se oli kädessä joo. Vielä odottaa nyt parit halottua. Noin. Onpa nyt puukeikka aluillaan sitten. Tämä on tämmöstä laiskan miehen hommaa. Kaikki niinku hommat on aloitettu, mutta kaikki on kesken. Autot on kesken, hillut on kesken, puut on kesken. Pakettit, tilaus, sun hommat, sun muut on kaikki kesken. Tää kyllä yksi kyrvän syy. Tämmöstä se on, kun niinku nuoruutta edetään täällä. Ei niinku malta keskittää yhteen asiaan, vaan pitää niinku ees taas mennä tänne. Vitun mulkku. Siinäkin olisi tuo projekti. Pitäis tuoka saada tosta paskarekka itelle. Ei, puhutteko loput siitä? Muutama osa. Mene säkin kotiis. Kun pudetaan läpällä tähän, jos se olisi kotona. Joo, ei oo kotona. Nyt tässä varmaan sitten pesua, kun tuo dirtinessi on taas ihan täynnä. Tässä on nyt mulkkua hiipattu kun kustaan, niin tuo palkki niinku nousee silmistä, kun se joku sieltä rämpyttää, niin se nousee ihan niinku täysin. Joku soittaa, mutta nyt. Ei, se on taas Teimo. Joo, ei nyt mitään, sori. Niin, saatanan Teimo. Nyt kun tekisi melkein mieli lähteä sen pelaamaan sitä uhkapeliä sinne kasinolle tuonne vastarannalle. Mutta kun se tietää, että se peli on niin skämmi, että se on niinku melkein ihan niinku mikä prosentti, että sä jää voitolle. Sä saa sitä niinku 2% sä et voitolle sitten, jos pelaat joku 10 kierrosta. Se on oikeesti niin vähän. Jonko nyt järkeästi riskertaa se, katsotaanpa tuo mikä tämä numero oli. 3. Katsotaan sitä, onko täällä onko niinku tullut tuota mikä se on 3 1. Hei, täällä on meidän numero, on tuo lotto tullut perhana, no niin. Näinkö sitä rikastuttaa sitten, katsottaa. Nyt oikeesti. Väärin. 1 oikein, 2 oikein. Tarsiko meni tässä ekassa 2 oikein, väärin, 1 oikein, 2 oikein, 1 oikein, väärin, 1 oikein, 2, no 3 oikein, mutta tähän nyt onko 3 oikein mitään? Ei, kun pitää olla 4 helvetti oikein, sekin on 32 markkaa vaan, miettikää. 75 000 on niinku noita nelosia. 32 markkaa. Päävoitto 4 200 900 000. Niinku miettinyt tää peliä niinku realistisesti, olisi niinku saa joku 6 oikeinkin niinku periaatteessa. Että saisi joku 6 tonni, eihän tuo pelissä paljon rahaa. Mutta ikinä kun ei varmaan tottakaan saanut. Ei saakeli. No, oli oikein niinku 2, 1 ja 3. Myöhemmin päässä niin olisi osattu hyvin voitolle, jos tämä maksoi kuitenkin 9 markkaa vaan. 3 markkaa per rivi, jos olisi ollut niinku 10 kertaa niinku tavallaan rahat takaisin yhdestä rivistä. Joo, ei tullut lottomiljonaaria taaskaan meistä. Nyt voisin sitten tästä niinku katsoa, kun mä tyhjä, tuliko nämä kaikki. Oli.
Joo, tarjoakin äsken ja kahtoo nyt täältä paljon kelloa. Okei. Mennäänpä käymään sillä kasinolla nyt tähän. Mä nyt otan niinku... Otan tietoisen riskin tästä, että tässä nyt voi käydä huonosti, mutta katsottaa. Elämässä on vielä pakko niinku riskeitä päältä kaikki, että sitten voi nousta taas sitä pohjalta. Jos niinku tonniin pääsin, niin lähden saman tien karkkuun, se on sovittu. Jos niinku hän tuli pari kättä voitettais alkuun. Nyt tässä ei oo kello, mutta mä skippaan, että tässä on illalla tossa kohta. Niin saadaan oikea aika sinne. Siellä se näkyy tuolla jo maston juurena. Toi on vaan niinku kasino on niinku just vastarannalla. Pelihimot niinku tuolla vastarannalla, se on niinku aika pahaa. Sitten se ottaa kaikki niinku... Kaksat ottaa tahalle kaikki autot niinku avaimet heittää veteen sun, mutta ei pääse ajamaan, niin sitten joutuu uimaan tänne, kun on niihin isot himot. Pakko tulla uimalla pelaamaan tänne. Pysähy, pysähy! Onpa kyllä aika liukasta. No niin, katsotaanpa se nyt, että sitten... Sanotaan tänne iltaa. Noin, default. Tällä ei kyllä näe sitten yhtään mitään. Toivon mukaan se ei ole buffnaa tuohon sitten. Täällä lumimyrskykki kuulostaa sille. Mä en täällä ole ketään paikalla, eikö? Ja se valoa palastaa, jos olisi joku äi. Voi vittu. Sekä nyt ei tule tänne ollenkaan se jätkä sitten. Mä en nyt oikeesti näe yhtään mitään, mutta tuolla on järvi tuolla. Tässä on se lamppu jossain, mutta kun mä en sitäkään näe. Olisi vaan semmonen, jos johonkin cheatboxiin saisi niinku se taskulampu. Joo. Eipä nyt tiedä, miksei se spafnaa tänne. Onko tosta ajan skippaus, se ei toimi ollenkaan tuo. On nyt kauhea viiva, mutta ei mitään, ei lunta tule taivaalta. Onko tämäkään niinku normaalia? Niin miksi mä en täällä niinku lumisadetta näe? Mä oon tuon pelitkään ollut päällä. Nyt tuo on tuo, mikä ei saisi olla päällä talvimurin kanssa. Ja kontrasti enchant. Mikähän se on? Aha. Tuo valikko hajos. Et oo tosissas oikeesti peli, se meni rikki tuo. Miks se jäi tohon nyt päälle tuo? Ei jumalautaa. Mä tässä ottaa hudin pois. No nyt se lähti, okei. Mutta niin. Ei paistu sitten pelaamaan kasinookkaan. Mä en pitää ottaa tuosta opiksi, mä en sitten aikaa skippaa enää. Koska se tulee noin sama homma, että... Mä tulen paikan päälle, mä skippaan pari tuntia, että se äijä niin ei tulekaan sitten. Tässä on tietenkin se moposahan. Ja vaan löydä sitä hitboxia, missä se kone, mistä se koneesta kiinni, ei löydy mistään sitä tästä. Kickstandit löytyy tuossa. No niin, mennään tähän kirkkaalle, päästään kotiin. Eli tuo pitää ottaa talteen, niin kuin muistaa, että mä en skippaa enää aikaa sitä tilanteessa, koska se jotenkin tuntuu, että se pukittaa tuo homma sitten. Jos mä nyt se varmaan seivaisin, menin takaisin, se varmaan olisi täällä sitten. Mä tässä pystyn seivaamaan. Katsotaan, voinko mä seivota peliä. Taas tämä niinku meni juntturaa. Täällä modissa joku save joo. Katsotaan. Nyt niinku tehdään tämmönen testi. Jo pitäisi tulevissa videossa tästä enemmän tästä modista. Mistä on niinku, tuolla on skip unklekki tuolla valikossa, totakkaan huomannut. Joku niin, että sä voit niinku skipata se hiasa ja kaikki odotukset mukaan. Vielä napin painauksella. Aika läppä olisi. Meidän pitäisi herätä samasta kohdasta, mihin jäättiin. Nyt pitäisi olla siellä valojen päällä sillä kämpässä veikkaisi. Jälleen vaihto niinku skippaa ajan, mutta se ei, tuo peli ei skippaa sitten samalla sitä niinku tapahtumia. Aha.
Siinä se on, he pitää vitsiä nyt tapahtuu. Me mopo menisi tuonne vielä alle, niinkö? No siellä se on, pitää ottaa kohta pois. Mutta nyt täällä se ajaa, niin todettiin tuota, mitä nyt arvelikin, että kippaat aikaan, se ei toimikaan näihin pelijuttuihin. Mutta nyt pelataan nyt kaikki rahat se pois. 200, kun se on, okei. Okay. Ehkä 150 on realistisempi. Ei jumalauta, vitone. Ja nyt tässä on se, että tässä nyt ei oo niinku... Esimerkiksi kurku ei oo kymppi tässä, niinku Pelaksakissa on. Ui, sinne meni heti. Nyt tässä niinku pelissä on suoraan sanottu niinku... Heti vaikeampi chance voittaa kuin Pelaksakissa. Tässä niinku jakaja tässä hyötyy enemmän, paljon enemmän tässä. Nyt se pitäisi melkein nostaa, mutta mä nyt jään tähän. Katsotaan, toivon mukaan se saa iso tuossa kohta. Nyt saa iso, toivon mukaan nyt tulee iso kuvakortti. Yhdellä yli. No ne tuli, taas oli niin rikkeli, että huhhuu. Meidän pitää kaikki laittaa sitä aliin. Nyt varmaan saan, meidän pakko saada kuvakortti täältä. Ei. Meidän on pakko melkein taas jää, että ei mulla mitään nyt järkeä ottaa, kun se kuitenkin on kuvakortti. Kahtokaa. Joo. Vittujen kevää. Se oli siinä se kasinoilta sitten. Siinä meni 500. Sukkana meni 500 sitten siinä. Voi vittu. Menen kehtaas kiroille. Ja nyt täältä saa se mopo takaisin täältä valikosta. Oi. Siinä näitte, että miten reilu peli tuo on. Niin Black Sockissa on se chance, että jakaa pitää nostaa tietyssä kohdassa. Sitten esim. Jätkä ja akka ja kurkot sun muut on kymppejä. Tuossa jätkä on 11 ja akka on 12 ja niin edelleen. On niin, niin epäreilu kuin olla ja voi tää niinku pelaajalle. Mutta itse et tiedä tietysti riskiä lähin silti. Ei voi mitään. Nyt on noin pimmänä tuo ranta, vastaranta. Mä en näe yhtään mitään. No suunta on varmaan oikeeksi, voi erehtyä mitenkään. Nyt näkyy ehkä vähän puita tuolla. Ei niinku tarvittako yhtä kättä voitettu. Tuosta on niinku paska homma. Mä se vain 3-4, niin kaikki. Mutta se etti tuolla. Oli aina niinku se, että se on kolleja voittua. Siinä voi niinku joku 5 kättä voit jäädä voitolla, mutta siinä pitää enemmän pelätä enemmän, sitten tietenkin se kävi pelaa pakosta. Nyt vaan kyllä eksynyt. Tai kun en oo, tuossa on joku. Ollaan jossain rannassa, mutta en tiedä missä rannassa ollaan nyt. Täällä on kotirannassa vai? En menti liian sivulle. Uskotaan tällä päivän kotiin. Pitäis olla. Eikä se vielä eksytä loppuun perään. Tuolla vissiin laituri näkyy, mutta kyllä se on pakko olla kotiin. Me tultiin vähän niinku liikaa vasemmalle. Tuossa on tuolla taikku, tuolla on kotiin. Kyllä. Okei, eksy tuonneksi. Oi vittu! Saatana kun löi tuon pusikkoon leukani. Okei, sitten pitää tässä mennä, mutta mä en käy tuolla kasinoa vielä. Täällä nyt ihan itse semmoset hommat, mä tuon sua kuvaa vielä itselleni. Ja mä tein tuolla tavalla tähän pelaamiseen, vaan otetaan kuvaa tästä. Mun jättä saan pikkukuvaa. Mutta niin. Oli paljon surullisia, kun se jakso tässäkin sitten. Ja voit laittaa autoiksi osaa kiinni, kun ollaan niin huonosti, että sä pelattu. Tai minä olen pelannut niin huonosti. Tämä on just tätä niinku paskaa vaihtoa, kun tässä pelissä on just, mä oon monesti puhunut tästä, aina paasannut tästä samasta aiheesta, kun tässä on tyhjä, että se tietyssä kohdassa saveaa aina. Kun sä ottaat jäseen sun muuten, jos vaikka saat auto heti, kun aloitat savein, kaikki tekee, sulla ei mitään tekemistä enää, sun pitää ottaa jäseen ja kaikkea rekkaa 2 viikkoa, sä et voi niinku, sun pitää vaan niinku pyöriä kylällä ottaa sitä. Se on säädystäviä homma, mutta ei se, ei voi mitään. No, joulu on kohta taas onneksi. Kattilat tänä puuroa, ja nyt sitä saa. Kuka löytää manteli? Tai saa jännittää taas. No niin. Paino helvetti. Sitten vesihommia.
Ja lähetät sä sitten nukkumaan. Tai ei nukkumaan, kun tuonne pönttöön. Restikkihan täällä, kun hävittiin rahat. Loogista joo. Kilju näyttää. Vielä ruskele, ei ole valmista sekkiä. Joo. Mutta huomenna sitten tulee se monpaso myös, mitä on pyydetty. Toivottu. Eli se päivityksen tsekkaus. Tänään tulee sitten toista videoa vielä, mutta huomenna sitten jatkuu. Palataan jo. Laittakaa yläpeukku kasinoäijälle. Vei meidän rahat perhän. Ai että kun...